Heippati rallaa täältä Vistasin laaksosta. Saavuttiin aamulla tuossa tonne Nikkaluoktaan ja jätettiin auto sinne ja hiihellään tästä mahdollisimman pitkälle tänään. Me onneksi 9 aikaa jo tuossa oltiin, niin meillä on pitkästi päivää jäljellä. Niin 8:30 itse asiassa lähdettiin tuosta paikallista aikaa tuosta Nikkaluoktasta ja nyt kello alkaa olla tuossa 10 paikkeilla, semmonen 5-6 kilometriä on tultu ainakin. Aika hyvää paanaa tässä. Tää on tää joki tässä ihan jäässä, niin ollaan päästy aika hyvin etenemään tätä pitkin. Et eihän tuolla pusikossa viittis kyllä mennä, että siellä sen verran vähän on lunta joissakin kohdissa ja muutenkin vähän haastavaa siellä pujotella, niin ihan kiva, että pääsee tässä helposti. Tänä aamuna on ollut vähän semmoista eläimellistä menoa. Me ollaan tähän mennessä nähty 3 vai 4 kettua, riekko ja 1 metso, 5 hirveä, 10 poroa, muutama oraava. Niin semmonen hyvä erämaatunnelma alkaa olla kyllä. Mikäs meidän kokonaissuunnitelma on? No joo, tarkoitus olisi tänään mennään tonne Vistastuukan lähelle, mahdollisimman lähelle josta Nallon laaksoa. Illaksi lupaa semmoista 20 metriä sekunnissa tuulta ja huomenna jopa 27 metriä sekunnissa näytti olevan ennuste. Katsotaan miten käy tässä, että joudutaanko vähän aikaa himmailemaan jossain. Se ei kyllä oikein kuulu tapoihin, mutta ehkä sitä joskus täytyy vähän käyttää järkeäkin, että ei nyt mihinkään kauheeseen myrskyyn vitti lähteä. Tosin se nyt ei ole lumisadetta hirveästi luvannut, että kyllä varmaan näkyvyys on ihan ok, vaikka tuuli käviskin. Että. Täällä melkein tämmönen teepaitakeli on, että aika olla nollassa. Niin shortsit otin mukaan kyllä varmuuden vuoksi. että, Nallosta sitten tarkoitus jatkaa tonne Selkkastuukan paikkeelle ja sieltä Singistuukan läheistölle. Mut sitten jos on hyvää keliä, niin siitä tehdäänkin semmonen päiväretki tonne Kebnekaiselle sitten Singin laakson kautta Durlingsledien pitkin. Kuulostaa ihan hyvältä, mutta jatketaan matkaa. Mitäs meillä siellä on evään? Pitäisikö siellä linssikeittoa? Siitä sitten vaan. Ota sä vaan. Nälkäsimmät ensin. Niinpä niin. Vettä satelee täällä tällä hetkellä. No ei pahasti. Vähän kastelee kyllä kamoja nyt, mutta eiköhän tää tästä pikkuhiljaa ala muuttumaan joksikin lumen tyyppiseksi. Toivotaan näin. Mm. Ollaan tässä just Neränvuopion pohjoispäässä ja lounastauolla tosiaan. Varmaan kävi ilmi tästä Mille kyllä, näyttää? mutta ajattelin vaan kertoa katsojille, jos ei. Mikäs apina tänne on lähtenyt? Aurinko alkoi paistamaan. Joku tämmönen herrakin tuolta pälyilee.
Mitä sä teet? Kumparehiihtoa. Vähän jotain haastetta ei. Tässä menisi kyllä moottorikelkan ura ihan. Mutta onhan tää aika tylsää tämmönen. Tuolla näkyy hieno tommonen jäinen putous tuolla Vistaslaakson tuolla länsireunalla. Ja se siellä kyykki. Salakuva. Huono oot maastautunut tällä kertaa. Täällä on oikein idyllisen näköinen mökki. Aletaanko laittamaan leiriä kohta? Joo. Oliko taukovaatteet sulla vai mulla? Mulla ne kai on. Kellä? Mulla ne kai on. Hyvää huomenta vaan. Päivä numero 2 on saatu nyt käynnistymään ja harvinaisen myöhään. Lähdettiin liikkeelle, kun vasta 9 jälkeen ollaan tässä liikkeellä. Eilen oli nimensä mukaisesti pitkä perjantai, aika paljon kilsoja saatiin alle ja meidän eläinten bongauslistaa täydennettyä vielä 4 hyttysellä. Mä en aluksi uskonut, että Atte on mitään hyttysiä nähnyt, kunnes mä sitten itsekin todistelin sellaista pientä inisiää. Tosta kohta saavutaan tähän alhaalla olevalle tuvalle, joku SL alkava se oli. Mikä se oli? Vistastuuka. Ai jaa, no melkein SL alkava. Oli siinä S kuitenkin. Ja katsotaan, kysellään ehkä siitä pikkasen säätä. Täällä nyt jonkun verran tuulee, mutta ei mahdottomasti. Ja
lähdetään siitä sitten tonne Nalloon nousemaan. Jos eilinen ennustus pitää paikkansa, niin sen pitäisi tästä sitten päivän mittaan vähän seljätä ja tuulenkin tyytyä, niin se kyllä maistuisi. Lähdetään liikkeelle. Lähdettiin tuosta Vistastuukanilta nousemaan tänne Nallon laaksoon päin. Kyseltiin tuossa vähän säätä, niin ei ole ilmeisesti tulossakaan nyt niin kovaa tuulta, mitä se lupasi vielä eilen aamulla. Että 30 metriä sekunnissa lupaili eilen. Ja nyt on kuulemma tuuli vaan tyyntymässä tässä iltapäivää kohti, niin lähdettiin jo tänne ylöspäin sitten kiipeämään. Ja ehkä tässä pohjoistuuli kun käy, niin vähän tuolla laaksossa ihan pahin tuuli olekaan, että katsotaan kuinka käy. Ollaan tässä Nallon laakson ainoassa lounaspaikassa. Tässä on tämmönen sopiva kivi justiinsa, mihin on tehnyt tämmösen lumisuojan meille näköjään. Taas on joku keittänyt liian lämmintä teetä, niin tää on kyllä näppärää talvella, että tästä vaan vähän saa enemmän juotavaa ja sitten sen saa... Oho, nyt tuli vähän liikaa. Sitten sen pystyy juomaankin vähän nopeammin. Tästä tuli kyllä jääteetä, mutta ihan hyvä. Ai ai. Alkaa keli selkeämään kun lähdetään tästä Nallolta. Sieltä jo aurinko pilkottelee ja tuolla takana päin on jo ihan sinistä taivasta. Tuulikin on tyyntynyt selkeästi. Ainakaan tähän kohtaan nyt ei osu, mutta vaikuttaa siltä, että on poutaantumaan päin. Iltaa myöten pitäisi pilvien tosta vielä vähän mennä pois edestä, niin eiköhän tuu ihan hieno ilta vielä tänään. Vaikka on tää nyt muutenkin ollut kyllä. Parikymmentä vuotta miettinyt tänne tuloa ja ekaa kertaa. Olisi ehkä voinut tulla joskus aiemminkin. Mutta hyvä kun nyt. Vai mitä? Vauvojen kanssa olisit tullut vai? Ei nyt vauvojen kanssa, mutta
taisi siinä 15 vuotta olla ennen sitäkin. Aika käsittämätöntä, miten toi tuuli tyytyi yhtäkkiä, että täällä ei niinku kuulu yhtään mitään, ei liiku yhtään mitään. Aika siistiä. Just täydellinen keli. Tuolta näkyy sinistä vähän pilvien lomasta. Tulee kivasti varjoja tuohon tunturi rinteille ja tosi upeasti aina vähän vaihdellen toi aurinko valaisee noitten tunturien rinteitä. Tänne vois vaikka jäädä. Pikkasen upeata. Se oikealla näkyy Nästoppen. Onko se sitten nenähuippu vai mikä se on? Tästä ollaan laskeutumassa tonne Selkkastuukornalle. Pikkuhiljaa. Tuntuu, että nousu ei meinannut loppua tuolta Nallosta millään, mutta kyllä vihdoinkin semmoista tasasta nousua, hirveän pitkä matka. Välillä tuntuu, että mennään jo alamäkeen, mutta ylämäkeen se vaan oli silti.
Mites sulle kävi siellä? Ahkio karkas. Ahkio karkas. Mä olisin saanut sen videolle, mutta en kehdannut ottaa. Se on parempi, että sä et Mutta ottanut sitä videoa. onpa se nyt tässä niin todisteena, jos uskotte sana. Joo, ei kannata testata. Siinä olisi voinut käydä hassustikin jossain toisessa paikassa. No niin, ollaan päästy tänne teltan suojiin ja vähän päivällisen laittoon. Sauna meiltä jäänyt tänään väliin. 50 € hölö olisi pitänyt maksaa siitä, eli 100 € saunareissu olisi tullut, niin ajateltiin sitten, että pärjätään ilman ja panostetaan ruokaa. Tänä iltana täällä onkin nyt sitten perunamuusia, kantarellikastiketta, kasvispullia ja pari karpaloa siinä pisteenä iin päältä. Kannettiin ne kotoa, vaikka niitä karpaloitahan olisi tuolta saanut tuoreenakin poimittua eilen, mutta nää on nyt ihan... Et ois kertonut tuommoista yksityiskohtaa. No niin, bon appetit! No mitä siellä tulee? Ne suklaamousse. Nää on ihan näppäriä ja näitä ihan älyttömästi kuitenkaan tarvii vatkata. Ja tää on ihan veteen tehty, kun niissä pakkauksissa aina lukee, että maitoa, mutta vedestäkin tulee ihan hyvä. Tähän kun rouhii vähän suklaata päälle, niin saa ihan kivan jälkkärin kyllä. Ja paljon hyviä lisäaineita. Jep. Sitten vaan syömään. Aika mukavan lämmin on tuo pääsiäispäivän auringonpaiste. Illalla ei ollut pakkasta kuin varmaan 5 astetta, mutta yöllä oli sitten, tai aamuyöstä lähemmäs 20 varmaan. Nyt lämmittää mukavasti tuo aurinko. Siinä on makuupussit vähän kuivumassa. Tästä lähdetään kohta tonne Singin suuntaan.
hiihtelemään. Sen verran hyvältä näyttää keli, että mennään sinne Singivakkiin, eli Singin laaksoon ja jäädään siihen yöksi ja sit siitä kivutaan huomenna Kebnekaiselle. Ehkä. Kyllä me kiivetään. Siellä se alkaisi näkyä. Kebnekaise. Tosta pääsis Rapotsin jäätikölle. Jätetään se nyt tällä kertaa välistä. Ai että on kyllä pikkasen upeat. Aurinko paistaa niin, että piti ottaa, ei vielä shortseja käyttöön, mutta lahkeet vetää tosta ylös. Huhhuh. Mahtaa olla mielenkiintoinen rusketus, kun pääsee kotiin. Tuolla olisi Singivakki, sinne päin lähetään. Kuuma on, piti ihan paitaa avata, kun hiki virtaa koko aika. Ei oltu ihan tämmöiseen keliin kyllä varauduttu. Paremminkin johonkin -40. Periaatteessa ainakin no meidän makuupussit ja sitten siihen päälle kuitukviltti, niin pitäisi aika lähelle 40 astetta. Jos vaatetta vaan pitää, niin riittää. Ja sitten toisaalta menis mieluummin vähän viileämmässä kelissä, alkaa tää olla aika tuskasta homma. Kohta käännytään tonne Singivakkiin. Päästään ehkä hetkeksi aikaa varjoon, kun tossa on toi yksi korkeampi huippu, minkä taakse jää aurinko sitten. Uimaan kun pääsis. Vai mitä? Avantokin olisi aika kiva. Noin. Hyvä. Jouduttiinkin laskeutumaan tuolta jyrkemmältä kohdalta, kun sieltä joutuu joka tapauksessa tulemaan tän, onko tää nyt Sinninjohka vai mikä tää on tää, joka vie tonne Sinnin laaksoon sitten.
niin parempi tällä tavalla, ei tarvitse tulla niin jyrkkää rinnettä sitten. Ehkä parempi laittaa tuo jarrunaru kuitenkin tänne pois. Vähän turha rankkaa tuo lämään meno tämän kanssa. Laitan se tonne. Mutta auttaa kyllä noissa alamäissä mukavasti. Jos vaan saa sen tänne. Noin yhdellä kädellä. Ja sitten matka jatkuu. Näköjään Eeva kerkisikin tonne jo edelle noin kauas. Tuolla näkyy Duolpakorin toi tommonen terävähuippunen ja sitten on Sinni Fakti on tossa ja Sinni Sokha on tässä oikealla puolella ollut koko aika kun ollaan tultu. Taas tultiin tähän auringonpaisteeseen, niin jaha, alkoi tulla kuuma. Oli vaan mukava olla tuossa varjossa hetken aikaa. Huhhuh, päästiin tänne meidän korkean paikan leirille. Munkin on pakko jäädä, mutta ei voi olla näin karmeihin. Höyry vaan nousee. Ei paineta saa lähteä. Tonne päin olisi tarkoitus sitten lähteä, mutta nyt olisi aika syödä semmoista jotain chilistä. Oliko se chilistä nakkipataa? Ai joo, kyllä tässä nyt semmonen mausteen ruoka kelpaakin. Jos tulisi vaikka vähän kuumempi vielä. Suulen Siner. Vai miten se on? Jotenkin sillä. Ai että. Kylläpä se tuntuu hyvältä vähän väsyneissä jaloissa. Minkälaista keittiöä sinne tällä kertaa tulee? Ainakin semmonen kuuma. Täällä on ihan... Sauna. On 35 astetta ainakin. Kyllä me sinne saunaan päästään tänään vielä. Varoppas nyt vähän. Vois tehdä vähän syvemmän, niin mäkin mahdun melkein seisomaan siellä. Mä oon kuitenkin se keittiömestari vaan. Sä pistit tän heikomman sukupuolen tänne kaivamaan. No. Eiköhän tää olla kohta ihan hyvä. Sä voisit istua tässä. Istua. Kuopassa. Ei vaan tässä sitten. No, ja miksi sä yrität aina seisoa? Siitä on liian pitkä matka sinne keitinlaatikolle. Sulla on pitkät kädet. Siellä on meillä keittiössä vedet pöhisemässä. Saadaan sitten illalla, kun tullaan tuolta ylhäältä, niin nopeasti siitä vettä. Ei tarvitse alkaa lämmittelemään. Sitten laitetaan tässä vähän ruokaa kanssa valmiiksi. Ei tarvitse sitäkään alkaa sitten enää illalla tekemään. Niin tässä on jotain perunasipulisekoitusta ja sitten siinä on kaurakermaa ja tonnikalaa. Niinkö? En meinannut tunnistaa tonnikalaa. Tonnikalaa siinä. Lämmitetään se tuossa pannulla.
Tämmönen on muuten todella näppärä tämmönen jostain alumiinifoliosta. Mikähän piirakkavuoka tää on ollut, joku kaupasta ostettu piirakka. Tai niin joo, joku grillaus tämmönen rasva-alusta. Niin tästä tehty tämmönen just sopivan kokoinen kansi tähän. Mut sitten mikä tässä on hyvää verrattuna tähän viralliseen kanteen, niin tän pystyy laittamaan tämmöisiin erilaisiin muotoihin, niin sinne mahtuu alle sitten paremmin tavaraa. Ja sitten tässä on, no nyt on vähän pääntynyt tossa toi, mutta kahvalle tehty tämmönen aukko myös, että kahvan saa tuohon halutessaan. Noin. Suosittelen. Tää kyseinen kansi on varmaan ollut Tour de Mont Blancilla ja ties missä muualla UKK:ssa ja monta reissua tehnyt jo ja hyvin on säilynyt. Säilyttää sitä vaikka tuossa kattila tai tän paistinpannun alla, niin se pysyy siinä hyvänä. Eikä paina paljon, ei varmasti niin paljon näkin kuin se virallinen kansi. Mihin se nyt taas jäi? Ai mitä? Lähetään. Eiköhän lähetä joo. Nyt alkaa tuolta Sinnipaktin takaa häämättään toi Vieranvarri, jonka yli tulee se Vestraleden. Ja nyt tuolla välissä olisi sitten Kaffedalen. Se on varmaan kahvitauon paikka siellä sitten. Odetaanko kaffet? Jep, jep. Ei kun teetä on. Teetä meillä on mukana. Tähän mennessä on ollut melkein koko matka niin loivaa, että tännehän olisi vetänyt vaikka ahkio. Laittanut tänne telta. Mutta meillä on sen verran tiukka aikataulu, että ihan hyvä jos päästään laskettelemaan tonne teltalle takaisin ja jatkamaan matkaa. Se tiukka aikataulukin on varmaan käynyt jo ilmi, mutta tänään on ensimmäinen pääsiäispäivä ja meidän pitäisi keskiviikko aamuun mennessä olla autolla Nikkaluoktassa. Mut nyt näyttää ihan hyvältä, koska lupailee sitä hyvää keliä siihen maanantaille ja tiistaille ainakin, niin tuskinpa mikään ongelma. Saa nähdä löytääkö meidät vielä Tarfalan laaksosta, jos sinne tehdään pieni semmonen ekskursio. Tylsään tässä muuten tulee. Ei tänne nukkumaan tultu. Siinä olisi aika tiukka nousu tonne Kaffedalle, niin josta sitten vielä semmonen 200 metriä nousua. Noin 1,5 kilsan matkalla, riippuu vähän miten sinne nyt tälleen talviaikaan sitten pääseekö suoraan vai pitääkö kaarella vähän. Kai nää leivät ihan pelittää. Nää on käypä kuumia. Kuumaa lämpimiä leipiä. Sepäs mukava. Otetaan vielä vähän tässä energiaa ennen kuin lähdetään tosta Kaffedaleniin. Komeet on maisemat. Ei
Ei näköjään mahduttu tuohon samalle kivelle. Sukset jalassa ainakaan. Oltaisiko muuten mahuttu? Pieni hajurako tekee ihan hyvää. Mä en ois hikoillut täällä nyt. Hyvä. Morjens. Mä menen maitojunalla takaisin tonne teltalle. Oli sen verran hurja toi viimeinen nousu, että nyt kyllä päätettiin luovuttaa. Toi aurinko on kuitenkin koko päivän pahahtanut tuohon rinteeseen, niin se on parempi nyt kyllä lähteä pois vaan. Mukavasti lumi menee tonne, lentää tossa saappaankin sisälle vähän. Ei tuntunut ylös tullessa kyllä läheskään, että oltais näin paljon noustu, mutta kyllä tässä vaan nousua on tullut. Hei då! Moi moi! Tää on tämmönen komea rivistö. Huopavuoria. Nyt on hyvä kuivata. Vielä ainakin hetken aikaa. Nyt on kello on 5:30 ja tähän se paistelee vielä vajaan pari tuntia ainakin. Mitäs muuta täällä on kuivumassa? Tämä on vähän liiankin helppoa tää kuivattelu tällä kelillä. Tosin kamat saa kyllä märäksikin tällä kelillä aika hyvin. Noi hanskat ei kyllä kuivu tossa. Onneksi ne on Eeva-hanskat eikä muu. Mitenkäs siellä teltan puolella sujuu? Täällä kuule valmistuu tämmöstä karpalokinuskikakkua. Ja sun luukki on Tää on tämmönen Kebnekaise luukki. aika iskevä. Aika iskevä. Tämmönen siitä nyt sitten tuli. Näyttää kyllä todella herkulliselta. Ai että. Karpalokinuskipiirakka. Tuossa äsken käytettiin sun siihen tapin päälle. Ai. Harmittaako? Ei harmita yhtään kyllä. Mullakin on jotenkin tullut vähän se, että jos sitä niin kuin joutuu jostain perääntymään kunnioituksesta luontoa kohtaan, niin se ei hirveästi harmita. Et sitten jos jää kiinni omasta sielun tai ruumiin vahvuudesta, niin se saattaa jäädä harmittelemaan, mutta tänään kaikki meni juuri niin kuin oli tarkoitettu. Tuossa äsken tuolta huipulta tuli semmosia ruotsalaisia tai norjalaisia nuoria miehiä, jotka nekin oli vähän sillä lailla, että se kohta, missä me käännyttiin, niin oli aika paha ja olivat itsekin miettineet sitä, että onko tää sen arvosta, mutta olivat sitten sen verran hulluja vissiin, että kun oli tänne asti tultu, niin tästä nyt mennään vaan. Mutta meillä sitten jonkunlainen järki vissiin on päässä. Ja pienet lapset kotona, se auttaa asiaa, kun hankkii pari ihmistä tänne lisää, niin kummasti alkaa arvottamaan näitä kokemuksia ja asioita uudelleen. Mutta nyt syödään vähän tätä lohdutuspiirakkaa.
Irtoako se sieltä? Ja se varmaan kun saa se alulle tosta. Mm. Mm. Ootko näin hyvää karvalla? En ole näin hyvää piirakkaa tässä koskaan syödä. No se on sitä. Nyt on kyllä, ai että. Pitääköhän tätä alkaa tekemään kaikki ruokaa ja tälleen. Niin. Pihakeittiö. Yes. Mutta huomiseen mahdollisesti. Jep, keksitään jotain uutta. Pitäisi olla kuulemma hienoa keriä huomenna. Samanlaista. Voi polttaa vähän lytää tätä naamaansa. Kun mä menen tonne sisälle, niin mä en tuu sieltä enää tänään ulos. Et vaikka jos revontuli. No, sitten on ehkä joku pieni mahdollisuus. Hyvä.
Heräilin tuossa 5 aikaa kuvailemaan auringon nousua. Lähdin tonne Singinlaakson perälle, mistä aurinko nousee just tuolta Dualpakornin suunnalta. Missasin kyllä tuon hienoimman auringon paisteen, kun oli liian hätäinen. Ja meinas käydä Ronen kanssa myös vähän hassusti, kun ajoin sen tonne aika kauas ja en tajunnut, että kotioppäin tullessaan vastatuuli, niin sehän teki sitten hätälaskun ja jouduin 400 metriä juoksemaan tonne vielä pidemmälle. Nyt on kyllä upean näköistä taas, ai että. Mennään katsomaan, onko se Eeva jo hereillä. Olisiko jopa laittanut aamupuuron mulle siellä. Vähän kyllä epäilen. Kaurapuuroa, itse pahdettua granolaa ja tuommoista mustikkavarelmakiisseliä. Ja tällä jaksaa. Tällaista tää leirielämä on. Tähän voisi tottua. Kyllä. Aurinko paistelee komeasti telttaan. Kuivuu telttakin samalla tässä. Sillä vähän kondenssivettä tuolla katossa. Jaksaa. Tultiin tästä Singistuukan ja sitten ton Sinnipaktin välistä. Siis Sinnisokhan. Itse asiassa tossahan se näkyy.
Alkaako olla se aika päivästä? Kyllä se varmaan. Oi. Sortsikeli. Ei vauhti päätä huimaa tossa nyt kyllä. Tai ihan hyvä. Se on itse asiassa jyrkempi mäki kuin mitä tässä videossa nyt näyttäisi. Jos ei siinä laittaisi jarrunarua, niin kyllä siinä 30 hyvinkin pääsisi. Nyt ollaan kyllä semmosella moottoritiellä, että huhhuh. Tultiin tuolta ylhäältä tähän Singistuuka ja sitten Kebnekaisen Fjällstahunin ja tunturiaseman väliselle reitille, niin tästä jatketaan tämmöstä laaksoa pitkin sitten. Jotenkin vähän hirvittää mennä tämmöstä reittiä, mutta ei tässä oikein nyt muu auta. Jahas, lounasaika. Meillä on tämmönen ihan uusi ruokatesti. Se tässä on tämmönen kaura-ateria-aines heitetty aamulla tänne likoomaan. Ja sitten mä löysin tämmöstä niinku tämmösiä linssi snackia. Tää on niinku periaatteessa tää on kypsää, että tätä voi syödä ihan sellaisenaankin, mutta heitetään tätä tänne sekaan. Jos sanoo, että jos tää on tosi pahaa, niin sit voidaan tää pätkä jättää julkaisematta kokonaan. Katsotaan miten käy. Ei meidän ruuat pahoja ole kyllä ollut kertaa. Kerta se on ensimmäinenkin. Paitsi kaalipiirakka joskus oli. 15 vuotta sitten. Niin. Hyvin on jäänyt mieleen. In America, the country club would have its own cigar before they go. Like they would be a place, men's club. I saw them like very far off. I bet it looks like they're along. Täytyy sanoa, että 5/5. Tää on erittäin onnistunut. Tää menee jatkoon. Vai suuhun? Sinne menee joku amerikkalainen ryhmä. Taisi olla ihan joku tommonen opastettu porukka. Jälkkäris vielä tämmöstä isänän tekemää raakasnickersia. Sisältä löytyy tämmönen taatelimassa, missä on pähkinöitä. Erittäin hyvä. Kerrankin voi sanoa, että moottorikelkoista jotain hyötyä vaellusreiteillä, kun eihän täällä olisi muuten pääsi ahkion kanssa ollenkaan. Ihan toivotonta. Tässä on vielä yllättäen paljon. Tuossa välillä oli kyllä ihan... No käytännössä mentiin jo maalla. Tässä näkyisi nyt, että tää Vestraleden sinne, ei tuolla, vaan täällä. Täältä lähtee alhaalta. Oikealla täällä on parin kilsan päässä toi Fjällstahun, niin tästä lähtee ylös ja tuossa vähän kiemurtelee ja sitten lähtee tuolta välistä. Siellä on jonkinlainen laakso vielä, mutta todella jyrkkää sivunousua.
Sitten tuolta tuon yli tuolta, mikä se olisi, Vieranvarrin yli ja Kaffedale, niin tosta ja sitten ylös huipulle Kebnekaiselle tonne. Pikkusen hintsusti tätä lunta täällä paikotelle. Lähdin tässä vielä kohti tuohon Tarffalaa. On tässä just menossa Tarffalan laaksoa. Tästä Kebnekaisen tunturiaseman läheltä. Kello on tällä hetkellä 16.20 ja pitäisi kuulemma olla 19.30 takaisin syömässä pizzaa tuossa teltalla. Saa nähdä miten käy. Semmonen 6 kilsaa matkaa tonne. Mutta sehän on helppoa takaisinpäin. 400 metriä nousua tonne ylös ja 400 metriä laskua alas. Ihanan kelvolliset maisemat vai mitä? Siellä on joku mennyt näköjään jäätiköllekin. Niin menee ihan kunnon ura. Näyttää helpolta, mutta ei varmaan parane tommosiin paikkoihin mennä, jos ei ole kokemusta jäätiköistä ja varusteita. Eikä suoraan sanottuna houkutakaan tonne mennä. Täältähän sen parhaiten näkee. Näköjään tämmöisessäkin maastossa pystyy hiihtämään. Tai ainakin nostelemaan jalkoja. En olisi ihan uskonut, että täällä on tämmöistä huhtikuun alkupuolella, mutta kyllähän toi aurinko tietenkin lämmittää kovasti täällä. Siinä on jotain koealoja näköjään. Mitähän tässä on tutkittu. Siellä näkyy se tutkimusasema tuolla alhaalla laaksossa. Toi jäätikkö, mikä tuossa edessä näkyy, niin se on Isfalt-glasjären.
Vihdoin pääsin tänne Tarfalastuukanille. On kyllä melkoisen upea paikka. Ei taida paljon olla porukkaa. Saisiko teille olla oreganoa? Mihin se täällä on? Jaa niin, pizzan päällä. Aten ja Eevan viimeisen illan tunturipizzeria olisi täällä auki. Myös kylmiä virvokkeita saatiin tähän viimeiseen iltaan tajottua. Eiköhän käydä kiinni. Huomenta. Täälläkö oli valmista puuroa? Täällä alkaa olla puuro jäähtynyt. Luulitko sä, että mä täällä tumput suorinaan sua ootan? Onks tää joku bed and breakfast? Lähinnä breakfast nyt tällä hetkellä enää.
kamera. No niin, tästä on viimeinen evästauko nyt menossa ja ruvetaan lähestymään Nikkaluoktaa ja autoa. Täytyy tässä vaiheessa sanoa, että on ollut ihan mielettömän huikea reissu ja ei me hirveän montaa päivää edes ole oltu, mutta paljon on mahtunut tapahtumia niihin päiviin. Monesti aina sitten viimeisillä kilsoilla tulee mietittyä, että miltä niinku tuntuu ja mikä fiilis jää. Ja tältä reissulta tosi vahvana jää kyllä sellainen kiitollisuuden tunne ensinnäkin matkakumppania kohtaan ja näitä maisemia kohtaan ja luonnonvoimia kohtaan. Ja sitten myöskin mieleen on ruvennut tulemaan perhe tuolla kotona ja kiitollisuus lapsista. Ja iso kiitos ja peukku lapsenhoitajalle, mummulle sinne, joka lapsia on sillä aikaa kattanut ja mahdollistanut tämän reissun. Jos heräsi jotain kysyttävää, niin kommenttia voi heittää tuohon alle ja kanavaa saa myös seurata, että näitä seikkailuja tulee jatkossa varmasti myös lisää. Moikka! Siinä taitaa olla hotellin asiakkaita. Vähän niin kuin joku eläinkuljetus. Metkö pää edellä? Ei ehkä viittaa. Mene nyt vattalles. Mitä? Menitkö vattalles? Joo. Ai että se tuntuu hyvältä. Kohta on taas kuuma. Ai.